viime viikon kaiken maailman höpinöiden ja lätinöiden jälkeen tänään päästään vihdoinkin reenin makuun. Tutustutaan vähän mun reeniohjelmaan, tutustutaan mun valmentajaan ja kenties ollaan niin hulluja, että eka viikolle saadaan jo jonkinmoinen kisasuoritus. Pysy mukana, tää on toiminnan täytteinen jakso. Ehkä. No kuka se mun valmentaja oikein on? No sehän on Runna. No kuka on Runna? No sehän on sun taskussa kulkeva juoksuvalmentaja. Oli sun kunto sitten. Mä kävin jo tänään kerran jääkaapilla sun vuoro välillä. Tai vitsi mä juoksin jo tällä viikolla 2 maratonia. Tänään vois verryttelyksi vetää vaikka pelkästään puolikkaan. Ihan sama. Runna on sun juoksuvalmentaja, joka suunnittelee sun reeniohjelman just sun tasolle sopivaksi. Ja nyt tulee se hetki, josta tää koko sarja syntyi. Olin tuonne Runnaan täyttelemässä mun tietoja ja kattelin siinä reeniohjelmia, mitä sieltä löytyi. Siellä olisi aloittelijoille ollut esim. Get Fit tai Juokse sun eka 5 kilsaa. Mut sitten sieltä osuu silmään maraton reeniohjelma. Aloin vähän päässä pohtia, että piru vie. Oispa siistiä joskus pystyä juokseen oikeesti maraton. Siltä istumalta siinä oikeastaan sitten mieti, että ei saakeli, kyllä me lähdetään muuten tätä testaamaan. Niin kuin varmaan mun naamasta huomaa, niin täällä studiossa on tällä hetkellä aika kuuma, mutta ei anneta sen haitata meidän menoa, vaan mennään suoraan tästä eteenpäin. Niin kuin jo aikaisemmin teille sanoin, että Runna tosiaankin räätälöi ton reeniohjelman just sulle sopivaksi. Se kattaa myös seuraavan näköisiä asioita. Sä voit sinne laittaa esimerkiksi mitkä päivät sulle sopii parhaiten noihin reeneihin. Henkilökohtaisesti mulla ei ole mitään väliä, mun työt on semmosia, että mä saatan olla ihan mikä päivä tahansa töissä. Ja siksi mä laitoin, että mulle sopii reenit ihan sama mille päivälle. Niitä pystyy myöhemmin myös helposti muokkaamaan. Ihan viikkokohtaisestikin voit vaihella reenejä eri kohtiin. Se on todella helppoa. Tän lisäksi sä voit sinne valita myös montako juoksureeniä sä mielellään niinku viikkoa kohtaan haluaisit. Sen lisäksi sä voit lisätä sinne myös kaiken näköistä erilaista oheisreeniä. Sinne voi kaiken näköistä lihashuoltoa, venyttelyä ja muutakin lihaskuntoharjoittelua laittaa. Oikeastaan ihan sama mitä sulla vaan tulee mieleen, niin kaiken näköistä oheisreeniä sieltä myös löytyy. Ja nekin on semmosia, että sä pystyt esimerkiksi tommosia lihaskuntoreenejä valita, että onko ne enempi lihaksiin, jotka tukee sun juoksemista vai enempi kokonaisvaltaisesti koko kropalle. Nyt mennään katsomaan, minkälainen minun henkilökohtainen Runnan viikko-ohjelman rakenne viikoittain se suunnilleen tulee olemaan ja on tästä eteenpäin kohti kaikki nämä 16 viikkoa mennään ja että miltä se eteenpäin. Ja tosiaan se minun normaali viikkorakenne koostuu seuraavanlaisista elementeistä. Siihen kuuluu aina 4 juoksureeniä. Tän lisäksi 1 päivä on aina varattu kehonhuollolle kautta venyttelyyn ja 1 päivä on varattu lihaskuntoreeniin. No mun mielestä ainakin minun mielestä ainakin toi juoksujen osalta toi viikkorakenne on todella järkevästi rakennettu. Viikon eka juoksu on aina easy run, eli ei vedetä mitään aivan maraton matkoja. Semmonen mukava aloitus aina viikolle. Vähän saat fiilistä, missä kunnossa sun jalat on tohon uuteen viikkoon lähdettäessä. No on aina semmosia juoksuja, mihin ei oo minkäännäköisiä aikatavoitteita. Silloin saat vaan rennosti juosta, laittaa töppöstä toisen eteen. Tän jälkeen tonne keskelle viikkoa tulee yleensä aina 2 kovatemposempaa reeniä. Nekin on semmosia, että tulee niissäkin välillä matkaa vähän enempi, mutta niissä on yleensä tarkoitus se, että niissä juostaan kovempaa. Ja sitten toi viimeinen juoksu aina viikolle, se on joka ikinen kerta aina sunnuntai, ja se on aina sunnuntain pitkä juoksu. Noi on mahtavia viikonlopetuksia. Silloin mennään yleensä aina paljon pidempi matka kuin muissa reeneissä. Välillä mennään samaan tapaan kuin easy runissa, ettei ole mitään aikatavoitetta, mutta välillä niihin alkaa tulee melkoisia aikatavoitteitakin. Ja voi pojat, tuutte näkemään tässä seuraavien viikkojen aikana, miten noi sunnuntaitkin välillä ottaa meikäläisestä kaikki mehut pois. Jos sulla tässä vaiheessa iski pienikään kipinä ja aloit miettiä, että piru vie, mähän voisin tommosta treeniohjelmaa koittaakin, mutta vähän myös samalla säikähit, että eihän nyt saakeli tommosia juoksuja voi alkaa tekemään, niin ei hätää. Mulle aukesi nimittäin aivan loistava tilaisuus tässä. Samalla kun seurataan tätä mun matkaa ja mun reeniohjelmaa, niin mun hyvä ystävä aloitti tässä samalla oman reeniohjelmansa kohti ensimmäistä 5 kilsan juoksua.
Eli jos se sun lähtötaso on oikeesti se, että sä et oo vaikka edes ottanut yhtään ensimmäistäkään juoksuaskelta ikinä, niin runna silti räätälöi sulle sen ohjelman semmoseksi, että sillä on hyvä lähteä liikenteeseen. Mä läsäytän tähän nytten ton mun kaverin ensimmäisen viikon reeniohjelman. Se on oikeesti järkevän näköinen ihmiselle, joka ei ole juossut aikaisemmin. Siellä on reipasta kävelyä, siellä on pikkusen hölkkää ja paljon lepoa. Tällä reeniohjelmalla sun on hyvä lähteä liikenteeseen. Menihän siinä 1,5 jaksoa, että päästään vihdoinkin reenien makuun. Nyt joudun kyllä vähän lunttaamaan täältä. Laitan teille varmasti myös jonnekin puolelle näyttöön näkyviin näitä reenejä. Tässä mun reenit maanantaista perjantaihin. Ja maanantainahan se alkoi mukavalla 7 kilsan easy runilla. Siitä hypättiin tiistaina vähän venyttelyharjoituksia. Tuli kyllä venyteltyä semmosia paikkoja, mitä ei ikinä oo venytellyt, eikä tiennyt, että semmosia on olemassa. Keskiviikkona oli sitten kilometrin toistot, eli 1,5 kilsan lämmittelyn ja loppuverryttelyn väliin tuli 3 kilometrin pätkää 5-15 kilometrin vauhilla. Torstaina alakropan lihaskunto ja sieltä taas löytyi kaiken näköisiä lihaksia, jotka varsinkin seuraavana päivänä kun heräsi, niin löytyi, että perhana tämmösiäkin on. Perjantaina olikin sitten vuorossa kilometrin veto ja kilsan lämmittelyn jälkeen vejettiin. Montako siinä oli? Siinä oli 4 kilometrin pätkää vaihtelevilla temmoilla. 5.25 ja 4.50 oli noi kilometrin vauhit, mitä noissa kilometrin pätkillä mentiin ja vielä 1,5 kilsan loppuverryttely siihen päälle. Sitten otetaan pari nostoa tästä maanantai-perjantai ajalta. Keskiviikko. Ja toi keskiviikon reenihän oli ensimmäinen kovatemponen juoksu, jossa meillä oikeesti juostiin jonkin näköisellä aikatavoitteella ja voi pojatko pääsi tonne kohti viimeisiä puristuksia ja viimeinen veto, kun oikeesti selvisi, että ei saakeli, mä pysyin nää kaikki pätkät noissa aikatavoitteissa. Sen jälkeen siis aivan spontaanisti tuolla, en vilkuile, että onko täällä lähellä ketään vai mitä. Siinä pääsi aivan spontaanisti vaan yes! Huuto ja sen jälkeen tuo loppuverryttely kohti kotia. Siis mä en vaan voinut sille mitään. Hymy korvissa painettiin kotiin asti ja siis se fiilis oli aivan jotain käsittämättömän siistiä. Se hymy vaan oli niinku tällainen. Siellä mä vaan menin ja aivan mahtava fiilis. Silloin tuli eka kertaa semmonen tunne, että Herran Jumala. Tääkö ihan oikeesti tulee onnistua? Mäkö ihan oikeesti 16 viikon päästä juoksen sen maratonin? Ja sitten päästiinkin perjantaihin, eli tohon meidän tän viikon toiseen tempojuoksuun, jossa veettiin noita kilometrin pätkiä vaihtuvalla temmolla. Ja nekin meni jotenkin yllättäen, niin pysyttiin täysin noissa aikatavoitteissa ja ehkä jopa tuntui, että oiskai mulla ollut varaa tossa vähän kiristääkin noissa ajoissa. Sitten aloin oikeastaan miettiin sitä, että heti alussa, kun tää reeniohjelma mulle räätälöitiin, mä jouduin sinne laittaa mun ennätyksen, joko 5 kilsalta, 10 kilsalta tai vielä pitemmältä matkalta. Ja eihän mulla oikeastaan semmoista ennätystä tässä on niinku ikinä edes juostuna, joten se meni aika mutulla, että mitä siihen laitettiin. Laitoin siis 5 kilsan juoksun ennätyksen ja vähän varovasti laitoin sen ajan semmosen, minkä mä aivan varmasti pystyn juoksemaan. Eli se oli 5 kilsan juoksu 25 minuutissa. Ja jotenkin aloin sitten miettiä, että pitäisikö meidän oikeesti saada testattua, että mikä se mun tämänhetkinen kunto vaikka tuolla 5 kilsan matkalla on. Ja siinä hetken aivot raksutti ja pohdittiin asiaa eteenpäin ja siitä päästäänkin sitten meidän lauantaihin, jonka piti olla mun viikon ainut vapaapäivä. Ja niin sitä vähän oltiinkin lauantaissa, jonka piti olla mun ainut ansaittu vapaapäivä tälle viikolle. Ja tässähän sitä ollaankin jo venyttelemässä kohti 5 kilsan kisasimulaatiota. Venyttelyt valitettavasti loppu siihen, kun Onni tuli sanoon, että hei iskä, lähde nyt jo juoksemaan, niin voidaan vaikka leikkiä vähän sen jälkeen. Ja ei muuta kuin tien päälle. Ensimmäiset kilsat. Oikein mukavaa menoa, tuntui, että eihän mua perhana vie tässä kukaan pysäytä. Ja sitten kohti 3. ja 4. kilsaa. Ja nyt onkin sitten jo piru vie tuntemuksia joka puolella kropassa. Ja alkaa pikkuhiljaa tuntua, että pääseekö tässä maaliin ollenkaan. Tai välillä ottaa pystykuviakin. Myöhempää käyttää vaan. Ja selvittiin kun selvittiinkin kohti viimeistä kilsaa. Nyt pitää vielä laittaa kaikki peliin. Minkälainen aika tästä oikein syntyi? Että semmonen lauantain lepopäivä. Joo, oli se tuntui
sielussa asti, Herran Jumala. Mutta se aika. Tosiaan, runnaan alussa laittama 5 kilsaa ennätys, sehän laitettiin lukemiin 25 minuuttia. No mitä me nyt juostiin? 23.14. Herran Jumala, 23.14. Tiputettiin melkein 2 minuuttia tosta arviosta, mitä mä alun perin sinne laitoin. Miten tää tulee vaikuttaa jatkossa näihin, varsinkin näihin tempojuoksuihin? Paljonko niissä pitää kiristää? Pysytäänkö me enää seuraavilla viikoilla noissa ajoissa mukana? No sehän selviää vasta sitten seuraavilla viikoilla. Tilailet ja tykkäilet ja kaikkea, niin pysyt mukana myös seuraavilla viikoilla. Sunnuntai taputeltiin sitten vielä viikon viimeisellä juoksulla 14 kilsaa rauhallista tepastelua ilman minkäännäköisiä aikatavoitteita. Tää oli semmonen lopetus, jota todellakin tohon viikkoon kaipasin. Toki toi lauantai 5 kilsan juoksu vielä tuntui jaloissa, mutta toi 14 kilsaa kyllä meni oikein mukavasti vielä viikon loppuun. Mä en oikeastaan uskon, että näin hyvä fiilis voi tulla siitä, että noin tarkasti seuraat jotain sovelluksen tekemää reeniohjelmaa, mutta nyt kun ensimmäinen viikko on takana, niin voin sanoa, että fiilis on erittäin hyvä. Mulla ei oikeastaan tässä vaiheessa on noussut runnasta mitään negatiivisia puolia. Toki jos niitä tulee tässä viikkojen kuluessa, niin aivan varmasti niistäkin teille sanon, mutta haluan tässä vielä loppuun nostaa ihan pari semmoista hyvää asiaa, mitä on tässä hoksannut. Eli siinä vaiheessa, kun sulla on laadittuna toi sun reeniohjelma ja se kokonaisuudessaan lävähtää se kalenteri siihen sun nenää eteen, niin siinä vaiheessakaan ei mitään huolta. Niitä pystyy aivan todella helposti noita reenejä siirtämään eri päiville. Tai jos jollekin päivälle sulla on reeniä se jää sinä päivänä tekemättä, niin runna kyllä sitten ehdottaa sulle, että tehdäänkö tää reeni joku toinen päivä vai jätetäänkö kokonaan tekemättä. Ja ymmärrän sen, runna myös ymmärtää sen, että aina ei kaikkeen voi ehtiä. Eli jos sulla joku reeni jää sieltä välistä kokonaan tekemättä, niin se ei haittaa. Kyllä se runna sen ymmärtää, että aina ei kerta kaikkiaan voi pystyä kaikkeen. No sitten kun oot itse suorittamassa tota reeniä, niin totta kai se optimaalinen asia olisi, että sulla on vähänkään uudempi urheilukello, jolloin sä pystyt runnasta ton sun koko reeniohjelman siirtämään sun kelloon. Ja sä pystyt reeniä suorittaessa, kun lähet siinä, että nyt tämä perkele tästä reeni alkaa, niin ei muuta kuin hyvä kasi, jolla näyttää. Mutta jos tässä nyt kuvitelkaa tähän semmonen hieno uusi kyllin kallis urheilukello, niin sieltä voit katsoa, että jaa, runna näyttääkin, että mulla olisi tänään tämmönen lenkki. Ei muuta kuin lyöt treenin päälle ja lähet juoksemaan, niin siihen tulee se runnan oma ohjelma sulle kelloon ja se näyttää just mitä sun pitää milloinkin tehdä. Mutta ei huolta, mullakin on sen verran vanha, puolison vanha tosiaankin urheilukello, että siihen en saa tota runnaa samalla yhdistettyä. Mutta mulla se toimii, on todennut todella toimivaksi tavaksi. Mulla on puhelimesta runnasta laitan reeniohjelman käyntiin, kuulokkeet korville, runna sanoo mun korvaan, mitä milloinkin tehdään. Se aina hyvissä ajoin sanoo, milloin tietty osuus on loppumassa ja kertoo, mikä on seuraavaksi tulossa. Se esimerkiksi, mulla on vaikka 1,5 kilsan lämmittely loppumassa, niin se kertoo sen hyvissä ajoin, että kohta lähdetään kohti seuraavaa asiaa. Ja sitten se sanoo vaikka, että seuraava reeninpätkä on sitten kilometri 15 kilometri vauhilla. Ja kertoo, milloin se alkaa. Ja kertoo myös, jos on tommosia, missä on tietyt vauhtitavoitteet, se kertoo, jos sä jossain vaiheessa menet liian lujaa tai liian hitaasti. Eli pystyt myös ilman mitään saatanan kallista kelloakin toimimaan tämän runnan kanssa. Se on erittäin hyvä asia. Totta kai myöhemmin tulee sitten arvostelua, kun saan jossain vaiheessa hommattua sen kellon, että kuinka paljon mukavampi sen kanssa on sitten mennä tuolla kohti noita lenkkipolkuja. Eiköhän se nyt tämän viikon osalta riitä tosta runnasta. Varmasti tulee jotain poimintoja sitten vielä myöhemmin, niin kuin ei kun vittu senkin jo tossa sanoi, en mä nyt jaksa toistaa tässä itteni taas, mutta toistapa kuitenkin. Jos sulle tulee jotain kysyttävää runnasta tai ihan sama mistä vaan tähän viikkoon liittyen, niin laita rohkeasti kommenttia, minä kyllä vastaan aivan joka ikiseen niistä aivan mielelläni ja otan ne ilolla vastaan. Oli sitten hyvää taikka huonoa taikka hauku vaikka minut ihan läpi paskaksi ihmiseksi, jos siltä tuntuu. Ei haittaa, silti tämä homma vaan jatkuu eteenpäin. Saa toki kehuakin, jos siltä tuntuu. Sekin tuntuu aina mukavalta välillä kuulla semmosia.
No miltä tuo ensi viikko sitten näyttääkö meikäläinen saa vaihtaa lenkkarit ensimmäisiin ihka oikeisiin minun omiin juoksukenkiin, voi pojat. Mitä siitä tuleekaan, sehän meille selviää taas viikon päästä. Nyt ootellaan sitten viikko sitten. Mitä siihen sanot?